Tässä videossa minä ja Aurora lennetään Japaniin Japan Airlinesilla, jonka economy class tunnetaan maailman parhaana. Mutta, koska me ei tiedetä, onko tää totta, niin tän 14 tunnin lennon aikana me kokeillaan kaikki mahdolliset mukavuudet ja katsotaan lopussa, että pitääkö huhut paikkansa. Tässä koneessa on 4 matkustusluokkaa: Economy, Premium Economy, Business ja First Class. Hello. Okei, me istuttiin just meidän paikoille ja mun pitää heti antaa pointsit nyt jo Japan Airlinesille, koska tähän tuli lentoemäntä kysymään, että oliko teillä jotain spessuruokavalioa. Mä olen vaan, että joo, vegaani. Kirjoittaa ylös, laittaa tarran tähän ja on silleen, että jos te tarvitte mitään muuta, niin voitte kutsua mua. To-do-lista tämän 14 tunnin lennon aikana on tsekata istuinten mukavuus, vessa, ruoka, välipala ja juomatarjonta, asiakaspalvelu ja tietenkin vikana mahdollisesti First Class. No niin, nyt me astuttiin tänne lentokoneeseen ja heti pakko sanoa alussa, että nämä penkit oli just semmoiset, mitä mulla on sanottu, mitä mä luken netistäkin, että yllättävän niin paljon pepputilaa tästä löytyy. Vaikka mulla on isompi peppu, niin kyllä tähän mahtuu erittäin hyvin. Niin, tiedätkö, yleensä pitää vähän olla silleen ns näin. Niin nyt on jos on niin isompi kuin peffa, niin hyvin mahtuu. Ja asioita, mitä me saatiin nyt saman tien täällä, on tietenkin niskatyyny. Mutta toinen juttu, sä voit niinku taittaa nää tyynyt tässä näin. Niin jos sä nukut, niin vaikka sulle niskatyynyy, niin sitten että sun pää ei vaan tipa alas. Ja tää ominaisuus ei kyllä kaikissa koneissa, mikä on tosi hassua. Toisena, jalkatila. Kuten huomaatte, mäkin on sille 182 senttiä pitkä, melkeinpä -%, niin tässä on yllättävän paljon tilaa sen suhteen, että kyllä tähän niinku mahtuu jalat suoraksi. Ja sitten tyynien lisäksi me saatiin myös peitot. Ja itse asiassa unohtui yksi juttu. Goofy doofit, nää siis just semmoista, että sä kuulet just mitä toi näyttö tossa, tai mitä tossa leffassa sanotaan, mutta that's it. Mutta tää näyttö tilttaa eteenpäin, tossa saa valot päälle. Myöhemmin sit katsotaan, että mitä kaikkea toi istuintelkkari sisältää, mutta sitä ennen. Ja mun plan tässä lennon aikana on nyt se, että mä näytän teille ja koen itekin, että kuinka mukava tää Japan Airlines on, mutta sen lisäksi mä menen flirttailemaan. Flirttailemaan? No en flirttailemaan, mutta silleen, on tietysti tosi ystävällinen noille lentoemännille ja lopussa mä kysyn niiltä, että olisiko mitenkään mahdollista, jos siellä on tyhjää tilaa first classissa, että mä voisin testaa sitä. Business classin käy. Huomaatko jotain? Tossa on vapaa paikka mun vieressä. Mitä? Siis tää kone on muuten ihan täynnä. Mutta Auroran viereen nyt ei mahu kyllä kukaan muu. Ai että miten kivasti mä menen tuohon kohta levittäytymään. Jumalta, se on meidän reviiri tässä lähtien. Tästä alkaa meidän matka Japaniin. Mä oon niin innoissani. Joo. Tää on niin hauska nähdä, että kaikki nämä turvallisuusvideot on tehty niinku animaatioina. Tää on niin Japanese kuin olleen voi. Mä uskon, että toi valkotakkina on se, joka päästää mut first classiin. Siinä on mun targetti. Ja niille, jotka miettii, niin tää lento tulee siis kestämään 13 tuntia ja 30 minuuttia. Nyt tsekataan, että millaisia leffatarjontoja täällä on. Täällä on kaikkia lasten elokuvia. Ja sitten tässä on paljon kaikkia Hollywood-leffoja Supermanista ihan kaikkiin Red Oneihin. Sitten tässä on lapsille joku. Sitten tässä on shoppi. Katsotaan mitä shopista löytyy. Okei, never mind. Ei löydy mitään. Mitä? Lennetäänkö me Venäjän yli? Hello. Me saatiin just märkäpyyhkeitä, jossa lukee business class. Ja me ollaan economy classissa ihan niinku takapuolella, niin tarkoittaako tää sitä, että business class on vähän tyhjiä paikkoja, tiedätkö, nokelle siellä, teetsä? 10 minuuttia siitä, kun nousti ilmaan, niin alkoi jo ensimmäiset tarjoilut. What kind of soft drinks do you have? Apple juice, orange juice, tomato juice, Sprite, Coke. Can I have Sprite, please? Sprite. And water. With the water. Yes. Do you have Coke Zero? And water, please. Saatiin tilattua juomat ja niiden mukana saatiin myös jotain snackseja. Okei, nyt lähdetään testaamaan rice crackers. Mä en tiedä yhtään mitä nää on, tämmösiä pikkupalleroita, niin tuoksuu maisseilta, vähän niinku pähkinöitä. Nää on niinku tämmösiä pikkusnäkkejä. Mä lähden testaa näitä testissä, mitä ihmet nää on. Katsotaanko tämmönen. Mausteisia riisikakkuja pikkumuodossa. Tuo oli hyvä. Entäs nää tämmöiset banaanimuotoiset keksit? Maistuu maissyyviltä. Sitten tässä on tämmönen pikku pallero. Tsekataan mikä tää on. Tää oli vähän makeampi. Tässä on myös ihan perus mantelipähkinää. Tää on semmonen snäkki, mitä mä itse tykkään syödä, tiedätkö. Ihan sika hyvää. Joka ikinen juttu maistuu hyvältä. Yleensä näissä on semmonen juttu, että pikku kuivattu hedelmä. Ei kiitos, en mä mistään rusinoista tykkää, niin tää oli hyvä. Bangeri. Ja mikä näistä jutuista siis ei maksa. Pitkissä lennoissa mun mielestä kuuluu lakiin, että pitää tarjota ainakin 2 lämmintä ruokaa, virvoitusjuomat ja oikeastaan kaikki bisseet ja kaikki muutkin kuuluu myös tohon niin ilmatteeksi lipun hintaan. Mukaan lukee myös nämä snackit. Ja viimeis kun mä lensin Japaniin, koneen takaosassa oli semmonen sama kärry, mikä niillä oli nyt tossa, musta oli täynnä herkkuja. Ja sieltä saa siis mennä ottamaan. Niin katsotaan jossain vaiheessa, että onko myös Japan Airlines sama meininki. Sit oli aika käydä katsomassa lentokoneen vessa. Nyt me ollaan päästy economy classin vessoihin, niin siis pakko sanoa, että on yllättävän tilava.
Onkohan tässä? Ei voi olla. Tässä ei voi olla samaa vessapönttösysteemiä kuin noissa japanilaisissa hotelleissa. Täällä on vauvalle diaper change, vessapönttö, tässä on joku pinkki jotain varten. Nyt voidaan todeta, että lentokoneen vessoissa ei ole samaa pesurimeininkiä kuin japanilaisissa hotelleissa, mutta se ei meitä haittaa. Ei kun venaa. Ei voi olla totta. Never mind, chatti. Eikö tää basically meinaa sitä, että tässä on peppupuhistin? Jotenkin tuntuu oudolta kyllä käyttää lentokoneesta ominaisuutta. Tästä löytyy myös air freshener, saippua. Se on ihan perus vessa. Mua kyllä kiinnostaisi tietää, että miltä noiden first class vessat on. Siis musta tuntuu, että siinä on myös suihkut ja kaikki. Tää on niinku meidän klassista yksi parempi. Premium economy. Katos, kappas keppara. Täällä on vähän mansikkaa. Videossa kuuluu vähän huonosti, mutta siis Aurora sai ruokatilaukseensa mansikkaa, seikahedelmää, kinoaa, pikku sivusalaattia, riisiä ja kastiketta. Ja me ihmeteltiin, että miksi noin mansikat oli noin täydellisen näköiset. Tää salaatti on niinku tosi fresh. Miten se on niinku fresh? Onko tässä jotain kaasuja tai jotain? Mun on pakko tähän väliin maistaa näitä mansikoita, koska nämä näyttää vähän, niin kato, nämä on vähän Miten nämä on näin täydelliset? Täydellinen mansikka. What the hell? Kattokaa, mä huomasin, että tässä tarjotaan tämmöstä niinku lentotreeniä tai tämmönen niinku väliaikatreeni. Sitten siinä luki, että jotta voimme supporttaa niinku sun terveyttä tämän lennon aikana, niin sit voi tehdä näitä tämmösiä, kato, helppoja. Okei, nyt seuraavaksi tulee meille muille ruuat, niin mä toivon, mä unohdin laittaa tuohon pyynnön, että mä en syö sianlihaa, niin mä toivon, että tuolla on sianlihaa vaihtoehtoa. Minä tyhmänä en nyt lähtenyt merkkaamaan, tiedätkö, vähän niin kuin Aurora merkkaa sitten, että hän on vegaani, niin hän saa vegaan ruokaa tietenkin. Ja sitten seuraavaksi tulee ruuat. Okei, siinä taitaa olla kana bechamel-kastikkeessa ja sitten riisiä. Tuo kuulostaa hyvältä jo. Kun mä otan burgerin. The first one. No niin, nyt on aika meidän ensimmäiselle ruualle, tai Aurora kerkesi syödä tässä vaiheessa, mutta nyt on mun ruoka. Tässä on siis salaattia, sitten oli varmistuksen jälkeen niin kana viipaleita ja ottimet. Ja mitä Aurora ei huomannut, se äsken tiedätkö japanilaisessa lentoyhtiössä haarukalla ja veitsellä, niin totta kai mä oletan, että tää, mikäs muukaan kuin puikot. Ensimmäisenä salaatti. Testataan, että onko tästä mihinkään. Näyttää ihan freshiltä. Salaattia hyvä. Seuraavana tämmönen outo. Mä en tiedä oikein mikä tää oli, mutta tässä on siis kanaa, niin tietysti sienisalaatti, totta. Näyttää vähän jouluselta tää. Tosi hyvä. Tulee ikään joulubuffet mieleen. Tähän mä voin sanoa muuten väliin, että Dokkehan on siis vähän nirso sillä aika monissa asioissa, varsinkin sellaisissa jutuissa, jotka ei poikkea vähän hänen normiruuasta. Ja mä oon yllättynyt, että se niinku söit ton. Ihan silleen. Ja sit sä olet silleen vielä 5/5, että en ole ikinä millekään 5/5. Ja nyt seuraavaksi kun maistetaan oikea perinteinen miso-keitto. Okei, tää eroaa aika paljon siitä meidän suomalaisten sushi-buffetin miso-keitosta. Tää on lämmin, enemmän makuu. Mut jotenkin mä fiilaan enemmän siitä suomalaisten miso-keitosta. Feikki tai ei, niin se on parempaa. Mut tää on hyvää siis. 3/5. Seuraavana vuorossa soba-nuudelit Auroran sanojen mukaan, niin testissä. Tämä maistuu teriyaki-kastikkeelta. Hyvä, vaikka se on kylmää, niin ei oo paha. 2/5. Mutta seuraavana vuorossa on tää meidän mysteeri pääruoka. Tää oli siis hamburger curry. Siis mitä itse? Siis tää on sellaista ruokaa, mitä mä rakastan syödä. Tää tuoksuu hyvältä. Tässä on riisiä, paprikaa, porkkanaa, brokkolia ja hampparipihvi. Curry-kastike. Tuoksuu hyvältä. Testis. Dokke hymyilee, se tarkoittaa yleensä 5/5. Harvinaista. Ihan sika hyvää. Miten joku piivi maistuu näin hyvältä? Dokke on vähän semmonen plain Jane, että hän tykkää syödä lihan ja riisin ilman mitään kastiketta. Paitsi jogurttia tietenkin. Tiedätkö mitä tästä puuttuu? Jogurtti. Jogurtti tohon kylkeen vielä, tää olisi niinku 5/5, 5+/5. Mut tällaisena, tää saa mut 5/5 myös. Siis yllättynyt kuinka hyvät ja monipuoliset ruuat me saatiin tästä näin. Ja jälkkäriks meillä on mun least favorite, nimittäin jotain meloneja ja tämmösiä. Mä en tykkää yhtään näistä. Mä otan tän, koska tää oli tosi hyvää. Sä voit ottaa. Ei mä en sano edes mansikoita. Aurora saa mansikoita, mä en sano mansikoita. Mä saatan niinku kämäsen hedelmäsalaatin tosta näin. Nyt meitä ottaa vähän easysti, mä oon tästä mun TVstä jonkun leffan ja alan katsomaan sitä. Buon appetito. Ja just kun olin ehtinyt syödä mun ruuan, niin mä huomasin, että siellä alettiin taas jakamaan ilmeisesti jotain, nimittäin jäätelöä. Mä luulin, että toi hedelmäsalaatti olisi ollut mun jälkkäri, mut hei, parempi näin. Tää on iso jätski. Vaikka lento on mennyt vasta vajaa 2 tuntia, niin me ollaan kyllä päässyt tekemään aika paljon kaikkea tässä näin. Selkeästi on semmonen juttu, että jos lentokone, vaikka nyt Japan Airlines lentokone saapuu Helsinkiin, niin saa sieltä helsinkiläisiä ruokia tai suomalaisia ruokia. Kun taas jos lähtee Japanista, niin sitten tulee Japanin catering ineen. Korjatkaa mua, jos mä oon väärässä. On hyvä. Mennään jatkaa mun leffaan. Siis mä en edes kerännyt syödä mun jäätelö, kun sieltä tulee taas jotain. Tällä kertaa matcha teetä, jonka skippasin isomman kerran. On matcha, on hyvää. Mä siis kuulin muuten TikTokista, että matchahan on Japanista,
niin tosi monet oli silleen, että niin, kun siis Japanissa ne ei ole ollut hirveän pitkään matchaa. Sitten kaikki silleen, oh my god, matcha on Japanista. Sitten meinaa niinku matcha latte, koska siellä ymmärtääkseni, voin olla väärässä, korjatkaa jos on väärässä, niin traditionalista juodaan niinku teenä, silleen yksikseen, ei niinku maidon kanssa silleen lattena. Niin tää on vissiin OG. Mitä sä sait? Siis kun mä sain tän käteen, mä olin silleen, ei tää on vegaani. Tää on vegaani. Siis tää on ihan uskomatonta, kuinka paljon kaikkea täältä saa. Ei tässä niinku kerkee finishaa tuota äskeistä ateriaa, kunnes tulee uusi juttu. Nyt mä taas aina näin, että toi kärry on täynnä jotain mustikkamuffinseja, tiedätkö? Ei mä jaksa syödä enää. Sut ottaa niinku jonkunlainen porkkanakakku. Tää on silleen ihan ok. Tietenkin se on vehnätön, vähän outo tekstuuri. Kyllä mä tän syön teen kanssa. Siis harvoin mä oon sitä mieltä, että mä en jaksa syödä enää mitään, mitä lentokoneesta tarjotaan ilmatteeksi mulle, mutta tällä hetkellä mulla on semmonen fiilis, että mä oon syönyt liikaa itteni täyteen. Tosi kosteet, paras koostumus ikinä. Siis mä oon syönyt niin hyvin tällä hetkellä, että mua väsyttää niin paljon. Okei, nyt tulee turbulenssia. Aura meni just vessaan. Pelottaako tietenkin turbulenssit? Mua pelottaa, mutta sit mulla on sanottu, että se on vähän niinku sama asia kuin tiedätkö, auto menisi kivisellä tiellä. Niin se on paljon töyssyjä. Ja se on same. Mutta ei mun mielestä tosiaan mitään järkeä. Tässä vaiheessa on varmaan hyvä mainita se, että ruoka Japan Airlinesilla on 5/5. Priimaa. Ja oikein hyvää huomenta. Kerkisin tässä nukkua 4 tuntia. Oikeastaan mä kerkisin nukkua 6 tuntia, mutta 4 tuntia nyt viimeisenä yhtä putkeen. Niin nyt vissiin tarvitaan aamupalaa. Mutta aamupalan kohdalla kävi pieni ongelma. Nimittäin nyt tultiin siihen, että normi aamupala-annoksessa luki, että on sianlihaa, mitä en syö. Ja jos haluaa jotain muita itemeitä, niin pitää totta kai tehdä etukäteen varaus, niin kuin Aura oli tehnyt. Hän sai vegaanisen annoksen, niin minä en tehnyt. Niin nyt on vähän ongelma sen suhteen. Mutta joo, pakko sanoa tässä vaiheessa, että istuinten mukavuus. Siis mä en tiedä, onko se mun peppu, mutta siis mua sattuu niin paljon yön aikana. Siis mun kukaan nousta ja vaihtaa niinku pakaraa, tiedätkö, toiselle pakaralle. Eikö se sattunut yhtään? Kyllä mulla vähän tuntuu, mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että ihan sama mikä penkki se on, ellei mä makais niinku näin. Niin tiedätkö, kun istuu pitkään, niin alkaa sattua peppuun. Mut lento on jäljellä vajaa 3 tuntia ja nyt syödään aamupalaa. Onko ainoa, joka ei tykkää niin paljon, jos on tommosia hedelmälihoja tässä jogurtissa? Mun mielestä jogurtti pitää olla smoothia, ja sit se on hyvää. Ai niin, yön aikana, tai oikeastaan missään vaiheessa mun tää näyttö ei oikein toiminut, kun mä yritin avata elokuvaa, niin jossain vaiheessa yöllä sitten mä sanoin lentoemännälle, että ei voitais tulla katsomaan, niin 4 kertaa hän yritti resetoida sen. Mutta 4. kerran jälkeen se onnistui. Mut silloin mä en enää halunnut katsoa leffaa. Mutta ainakin nyt toi toimii, jos mä halusin nyt tulla 2 tunnin lentoajalla katsoa vaikka leffaa. Musta oli hassua, kun 4 kertaa piti resetoida, niin lopussa tuli 2 lentoemäntää tarkistamaan, että toimiiko. Sitten mä sanoin, että joo, tällä kertaa toimii, niin molemmat oli silleen tälleen. Että alkoi taputtaa ja tyyli hyppi ilosta. Mulla oli mitä? Mulle tultiin sanomaan, että on 2 vaihtoehtoa. Yksi olisi ollut joku noodle curry ja sitten oli rice noodles with something. Mä otin nyt riisinuudelit. Näyttää kyllä oikeasti hyvältä. Ja silloin 4. kerran, kun mun näyttö meni päälle, niin mä sain myös se vettä plus tällaisia ihania snäkkejä siitä hyvästä, että mä osasin ja odotin. Tämmöistä millekään vielä. Tosi vähän makua. Onpa outoa. Joo, no palataan myöhemmin, moi. Sitten päästi vihdoin siihen kohtaan, kun mun piti kerätä itteeni ja käydä kysymässä se päivän tärkein kysymys. Excuse me, a quick question. I'm a YouTuber from Finland. Sorry? I'm a YouTuber from Finland and I'm making a video from Japan Airlines. Is it possible to film those areas to see different classes? No, mulle sitten kerrottiin, ettei tässä koneessa ole first classia, mutta että pääsisin kuvaamaan vasta lentokoneen laskeuduttua kaikkiin muihin klasseihin, mitä lentokoneesta löytyy. Mä sanoin, että ei, I'm him. Sä sanoit, okei. Okay. Sä sanoit, I'm him. Tässä koneessa muuten mä sain tietää, että tässä koneessa ei ole first classia. Tässä on business classia asti vaan. Landed. Premium economy eroaa aika paljonkin siitä normi-ekonomista. Siinä on enemmän jalkatilaa, saat jalat noitettu eteenpäin, mutta muuten aika lailla sama kuin economy. Business class oli ihan omalaatuinen, siellä pystyi laittamaan jalat ihan suoraksi, sänky meni taaksepäin, oma hytti. Jalat saa tässä näin. Ja sit tääkin vissiin saa tietysti silleen alle. Siis kyllä mä nukkuisin tässä. First class on tästä tuplasta isompi vielä. Kyllä tää on hyvä. Ai että. Tässä on myös ikkunanäkymät hyvin. Tässä on kaikki tämmöiset, varmaan kaikki palvelutkin kuuluu tähän. Tän saa tälleen alas. Onpa kiva. Hei tää siis kyllä mä saan joku päivä vielä business class. Niin täältä saa tossut.
Ja ehkä vähän paksumman lakana, kun me saatiin tuolla ekonomissa. Niin se ero first classiin olisi se, että siellä olisi semmonen tiedätkö, pouchi, missä on kaikkia tuotteita Niin ja tällaisia. siihen kuuluu tommosia juttuja. Ja näin ikkäästi ollaan saavuttu nyt Tokioon Japan Airlinesilla ekaa kertaa. Nyt mielipiteet siitä. Aurora voi aloittaa. Pakko sanoa, että kokemus oli tosi hyvä. Siis mä en tiedä, onko mä ikinä saanut noin hyvää palvelua lennolla. Ne oli niin kuin yli-ystävällisiä ja silleen halusi ihan sama mitä sulla tulisi mieleen. Niin kuin halusi, että sulla on niin kuin hyvä fiilis. Tai tuli sellainen tosi huolehdittu olo. Tuli tosi huolehdittu olo. Istuinten mukavuus. 5, koska se on ekonomisiitti. Ei mun mielestä ekonomisiitti ole ikinä ollut mukavampi kuin toi. Okei. Niin, you know. Entä ruoka ja tarjoilu? Vegaanille mä annan tolle 4,5/5. Entä asiakaspalvelu? 5/5, 6/5. Sairas. Itse asiassa se ruoka rehellisesti vegaanille mä annan jopa 5/5, koska musta tuntuu, että mulla ei ole ollut ikinä ekonomis noin hyvät vegaanit tarjoilut. Totta. Ja mun arvosanat on ylipäätään kaikille Japan Airlinesin jutulle nyt tässä meidän ekonomin kokemuksesta, niin onko se mun mielestä maailman paras ekonomiluokka, niin ainakin se mitä me ollaan koettu, niin kyllä uskallan väittää, että se on aika top tierissä. Pakko sanoa, ainoa miinus on se, että mä en tiedä johtuuko siitä 14 tunnin lennosta vai miksi, mutta mun peppu on vieläkin puutunut, broidi. Mutta oli kyllä hyvä kokemus, toivottavasti viihdyt tässä videossa. Tilattaa kanava, nimittäin nyt Japanissa tulee tosi paljon tämmöisiä kivoja videoita, niin älä missaa niitä. Nähdään ensi videon parissa joka torstain. Moi moi!